Tervetuloa tänne kosmeettinen.fi-osioon Äijät testaa. Tänään testaamme Evolven Heavenly Smooth Body Creamia. Teemme 3-osaisen testin. Ensimmäinen testin osio on tuoksu, toinen testin osio on maku ja kolmas testin osio on tuntuma iholle. Voisimme aloittaa tuoksutestistä. Me testaamme tuotetta viinilasista sen takia, että saamme kaikki aromit siitä irti. Voide tuoksuu pehmeältä, aromikkaalta, hedelmäiseltä. Se on varmaan kasvatettu tammitynnyrissä, ehkä hieman voidemainen, mutta erittäin hyvä. Voin sanoa, että olen erittäin tyytyväinen tulokseen. Toinen testin osio on maku. Laitan voidetta hiukan kädelleni. Sen jälkeen ihan varovasti hieman maistan. Maku on erittäin hyvä. Se on hieman ehkä voidemainen, mutta kuitenkin lopputuloksena ei mikään täysin kaoottinen. Tästä pääsemmekin kolmanteen testin osioon, eli levittyvyys iholle. Kun aloitan levittämään voidetta iholle, niin kuin näette, pienelle ihoalueelle se ei kovin hyvin levity. Mutta tämä onkin vartalovoide, jonka tarkoituksena on levittyä isoille ihoalueille. Ja kun alan levittämään sitä isolle ihoalueelle, voide jättää ihon pehmeäksi, sileäksi ja raikkaaksi. Tästä pääsemmekin jälkituntumaan. Jälkituntuma tuotteesta on erittäin hyvä ja positiivinen. Se tuntuu hyvältä iholta, raikkaalta ja muutenkin erittäin kypsältä. Tämän takia annan tuotteelle 11 pistettä 10. Kosmeettinen.fi, äijät testaa, kiittää tästä. Nähdään taas. Moikka!